Hei Kevin, me Harvialla niin koko Suomen kanssa oltiin tosi innoissa me teidän ihan huikeasta suorituksesta tuolla Lätkän MM-kisoissa. Ja me haluttiin miettiä joku tapa, millä me voitaisiin palkita ihan koko mestarijoukkueen. Kuten tiedetään, niin toi saunominenhän liittyy aika läheisesti tähän mestaruuden juhlistamiseen. Mm-hmm. Ja sen takia me ajateltiin, että me annetaan koko pelaajajengille ihan uudet kiukaat päästä heittämään kunnon löylyä. Ja meillä on tällainen ihan uusi tuote, Harvian Cilindro Plus Spot, missä on tämmöinen langaton etäohjaus, eli sillä saa ton kiukaan käyntiin saunan ulkopuolelta helppo asentaa ja tulee kunnon löylyt. Okei, mä en tiennyt tällaisia olemassa. Tämähän on ihan kiekon muotoinen. Sattui tarttua koppikin vielä tälleen lomapäivinä, mutta hei, tää on ihan mahtava juttu, mä tiedän. Koko jengi tykkää saunoa ja on tässä saunattukin pari viime viikon aikana. Ja on hyvä syy viedä poika saunaan vielä kerran. Mahtava. Jes, hyvä. Sä oot lähes taas takaisin tuonne Pohjois-Amerikkaan tuossa kesälomien jälkeen, niin miten se saunaminen siellä oikein onnistuu? No aika huonosti tuntuu, ettei noin jenkit ihan samanlaista saunakansaa ole kuin tää suomalaiset. Että viime kaudella tuli saunaa ikävää, että on aika kova sauna, tykkää lähestulkoon joka päivä käydä saunassa ja kotouta löytyy sauna. Ja mökillä totta kai asia erikseen, mutta vähän ikävä oli saunaa viime kaudella. No niin, mä nyt löytyy ainakin niin. Yksi kunnon kiivas saunaa, niin pääsee aina sinne hyvin löylyyn. Nyt on hyvä syy viedä poika saunaa vielä kerran. No niin, hyvä, kiitti.